Täällä jälleen iglun rakentelupuuhissa. Nyt vähän tämmönen suojaisempi keli, niin lumi on semmosessa kunnossa, että voi jotakin tehdä, niin tehdään. Ja yritetään saada aikaiseksi vähän sille isompi, mitä pari vuotta takaperin oli se mun iglu. Semmonen, että mahtuu majoittautumaan kunnolla. Eilen satoi ihan mukavasti lunta, mutta lämpötila nyt taas plussan puolella vähän se. Mitä tässä tulee. Tänään pitäisi tulla lisää lunta illalla ja mennä pakkasen puolelle taas. Niin nyt on ainut hetki tehdä tämmönen, koska siitä se pitäisi mennä taas miinukselle ja pysyä siellä. Riittävän pitkä pitää muistaa tehdä, että mä nukkumaan. Pari vuotta sitten kun teki sen yhden, niin se oli liian lyhyt. No sille jos mahtuisi 2 sitä vierekkäin, niin se olisi ihan jees. Ja hirveästi tätä lunta lapattavan, että mä saan tän vuoron kasaan. Tätä vaan kasataan niinku tähän seinäksi ensin ja sitten vaan lähdetään kaarevasti yhdistämään seinät yhteen. Aika simppeli rakennelma. Tuli paljon isompi mitä silloin pari vuotta sitten. Et toivotaan, että nyt pakkasyöt kovettaa sitä sopivasti. Tulee sitten hyvin lunta päälle ja kaikkea semmoista, niin se on sitten nukkumaan kelpoinen. Heittää tuonne sisälle vielä vähän lunta, että saa värkättyä tuon sisäkaton vielä kestäväksi. Kepillä raaputetaan tää paakkutunut pohja. Ei haittaa vaikka samalla alkaa näkymään. Sen päällä on hyvä sitten asettaa makupatti, kun täällä yöpyy, niin sitten tätä lunta hyödyntää katon vahvistamiseen. Oikein mainio. Niin, siinä on mun iglu nyt valmiina. Yön yli ollut kunnon lumisateessa. Niin se on ihan käypä se oloinen maja. Mennäänpä sinne sisälle. Tämmönen maja on kova. Tai niin kova kuin se voi nyt olla. Pinta kelpaa kyllä sitten nukkua täällä.